Marco. No, mita ver. Por tu voi che fune. Anteeksi. Mikä toi sun asu on? Mä oon vampyyriampiasi sekoitus. Aha, anteeksi. Niin, eli vampiainen. Vampiainen? Isoveikkalle naura, mä oon pelottava. On pelottava. Kipenä isoveikka. Lähetkö sä munkaan kiertää ovelta ovelle ja hakee karkki? No en kyllä tule. Miks? Äiti! Isoveikka, menet nyt Vertin seuraksi. No hei, come on. Halloween on ihan jenkkitapa. No niin, no tavallaan juu, mutta... Ja meillä on virpominen. No kyllä Vertillä nyt on oikeus käydä vähän koputtelemassa ovia. Sitä paitsi, eihän mekään se olla hankittu itsellemme karkkia. Kuule Isoveikka, sinä menet nyt avaamaan tuon oven tuolta. Ja sen jälkeen selvittää, että kuka lähtee minnekin. Hyvä on. Hyvä. Jätätte mut rauhaa. Karkki on vain pois. Karkki vai Kepponen? Minkä hemmetin takia meillä astu karkkiin tänne? Me lähdetään Vertin kanssa nyt sit kuitenkin. Yeah!